Huono puoli näissä koneen poismentireissussa on se kone pitää myös viedä takaisin. Ja mä en halua, että se menee työpäivän puolelle, joten nyt mä lähden näitä settejä viemään. Mä pääsen sitten huomenna maanantaina aloittamaan viikon kunnolla. Nyt on kaikki kunnossa ja kaikki lukossa. Omalle koneelle olisi tarkoitus myös antaa vähän niinku kevät huoltoa, niin samalla pystyy täältä nappaamaan kaikenlaista mukaan. Se on silleen aika harmillista, että mulla ei ole tämmöisiä juttuja niinku kuin yhdet kappaleet, mutta niitä on loogisin pitää työmaalla, että mulla on ne täällä heti kun tarvitsee. Ja yleensä jos mä tarvii siviilipuolelle, niin ne ei ole niin kiireellisiä. Oikeastaan mäpä pölähän nyt tonne perille ja näytän teille mitä kaikkea mulla on. Eli tämmönen setti. Nämä jutut on lajiteltu tämmöiseen ihan tavalliseen, mikä kaikki niinku kalastamiseen tarkoitettuja uistimia lajiteltas. Mutta tää toimii tähän myös äärimmäisen hyvin. Kaikista niinku erilaiset koneet, mitä on säätänyt ja koteloista, mitä on tarkoitus säätää, niin erilaisia ruuveja, erilaisia virta-adaptereja, että saadaan niinku vaikka tuossa kahdesta 6 pinnistä 1 8 pinninen ja sitten näitä ihan perus sitomisvälineitä ja väliin tulevia tämmösiä. Yksi ei näköjään lähtenytkin lentoon. Tämmösiä pehmikkeitä ja täällä vähän kaikenlaista. Täällä on jopa taitaa näköjään olla yksi kaiutinkin BIOS-piippauksille. Viihun kätevä aina kun rupeaa konetta säätää, niin saa kaikki kiinnityksestä lähtien saapi kaikki kuntoon. Suosittelen. Sitten joutuikin taas painimaan aivan uuden ongelman eteen. Kotelon kyljessä on tämmönen ihme tukisysteemi pitämässä koneen näytön ohjainta paikallaan. Mutta ongelma on se, että näytön ohjaan, jonka koneeseen vaihdoin, ei mahdu tuommoisen tukiraudan kanssa. Joten nyt mä vien ton koneen oikein kunnolla nyt rykitettäväksi, että sitä irrotetaan toi ihme tukimetalli, jotta mä saan ton koneen käyttöön. Mä oon siis tekemässä tämmöstä hienoa vaihtelutemppua, että mä nappasin toimistolta kunnon tämmösen workstation-koneen, joka paremmin palvelee tätä videoeditointia, mitä mä nykyään enemmän teen. Ja kun meillä on toimistolle tulos toi HTC Vive, nimenomaan tähän terapiasiedätysprojektiin, niin siihen tarvittiin sitten pelitehoinen kone, niin mä annan mun entisen pelikoneen sit siihen käyttöön. Mutta kun mä vaihdoin näitä näytöohjaimia ja osia silleen, että mä saan niin itselleni kuitenkin siihen videoeditointiin vääntöä, niin kappas ei näytön ohjaan mahtunut sisään. Joten niin tämmösiä ongelmia tällä kertaa. Mutta onneksi homma ratkeaa ihan vaikka näin sunnuntai-päivänä. Fixed. Vähän otti lommoa, mutta ei tää nyt mikään näyttelykone olekaan. Eli tosiaan, nyt on viritelty uusi konekin toimintaan, sen kunniaksi myös nyt uusi kameratoiminta, joka on hyvin pelottava, kun se oikeasti näyttää koko maailman. Ja sitten kun katsoo, niin väliaikaistelineenä tällä hetkellä on tämmönen entinen body, josta koko ajan nyt on pelko, että se tipahtaa, koska tuo ylinivel on todella löysä. Mutta ainakin nyt on taas erilainen perspektiivi tähänkin maailmaan ja alkaa olla jutut asenneltu. Koneesta ei pääse pihaustakaan, joten sekin on hyvä merkki. Tällä on hyvä lähteä sit uuteen viikkoon. Instagram-hetki. #aamiainen. En ottanut telinettä, että on vaikea pidellä, että en peitä mikkiä tai kameraa. Mutta tänään olisi sitten ohjelmointiluentoharjoittelijoille PR-teknikanilta. Ja odotan sitä itsekin aika innolla, että he ovat paljon saaneet positiivista palautetta heidän inspiroivista puheistaan. Ja jos sieltä nyt selviisi näitä jotain kompastuskohtia, mitä ei sitten aina osaa ajatella niin kuin tuossa harjoitteluvaiheen opetuspuolessa, vaan se todella tulisi sitten vaan, että käydään oikein ryminällä 2 tunnin setissä kaikki läpi. Oli kyllä melkoinen koodikoulu.
tosiaan pääsi niinku hyvin perustasoasioihin. Eli todella puhuttu ihan niinku, mitä palvelimet tekee ja muuta. Että on niinku, no itelle harrasteiden kautta tuttua, mutta varmasti niinku harkkareille paljon dataa, mitä ei niinku koulussa vaan sivuta todella. Että niinku tämmöistä hyvin tietotekniseltä kannalta hirmu kattavaa settiä. Päästiin myös tässä lopuksi sitten vähän debukkailemaan sitä, että ne jotka mut tuntee ja on joutunut mun ohjeistuksessa olemaan, niin mun opetustyyli on hieman, no, faktuaalinen ja insinöörimäiseksi opetuksi sanottu, koska siitä puuttuu tavallaan se tunnefiltteri kokonaan. En varmaan niinku, mikä Turingin testiä en läpäisisi, tulee nimittäin niin datana kaikki, että sitäkin vähän debukaattiin, että miten sitä voisi parantaa. Joten mullekin tästä tuli sitten hyötyä näistä jälkipeleistä silleen ekstra paljon, mutta todella hyvin kyllä ne VRLyn pojat osaavat se ohjeistuksen tehdä, että pojot heille siitä ja pitääpä siitä nyt tässä keräillä vähän se vinkkejä itsellekin, että mitenkä paremmin opettaa. Toisaalta mä oon koodari, mä pääasiassa keskityn siihen, mutta se voi siinä rinnalla olla vähän semmoinen parannuksen paikka. Mutta nyt myöskin rupeaa päivä loppupuolella olemaan. Monenkaan peilin kautta mä itse. Mun pitää hankkia enemmän kelloja tänne. Ehkä mä rupean näyttämään tästä vastaisuudessa. Mutta tää on vaan niin kiva formaatti, missä esittää asioita. Sori nyt sumeni. Tarkenna tuohon. Noin paljon on tällä kertaa kello. Näytän nyt ihan eri paikasta. Ja minä lähden taas kotiin. #peilitervehdys. Also had the unintended effect of putting a face on an otherwise immense faceless bureaucracy. No spoilers, mutta Rick and Morty VR on aika hyvä. Viimeksi itse asiassa kun kameralle siitä puhuin, että pitää käydä viikonloppukaupassa, kun viimeksi kävin kaupassa. Nyt taas kun otin tänään oikein asiakseni, että hei, mä nyt saavun ajoissa kämpille, että mä pystyn vähän vapaa-aikaakin viettämään, niin kaapit on tyhjät ja ei oo tosiaan yhtään mitään. Ehkä tää pitäisi vaan ottaa vaikka viikoittaiseksi tavaksi, niin näitä ongelmia pääsisi tulemaan. Proti, käykää säännöllisesti kaupassa. Kyllä niitä Suomen kevät vitsejä olisi hyvä nyt heidellä. Ja heitän kyllä taas, että on taas kyllä keväinen sää, keskiviikkopäivä. Ja nyt Lumo 2 aiheisella palsulla liikkeelle. Tikkarinne. Joo, se meni oikein mallikkaasti. Siellä on aika todella hyvä, siis tää Lumo 2-hanke tekee juurikin tätä alojen törmäyttämistä ja siihen liittyen oltiin sitten tossa nyt IT-puolta vähän konsultoimassa ja kyllä ihmisillä on siistejä ideoita. Nyt pitää lähteä sitten toimistolle nopeasti vielä ruokailemaan. Päivä rupeaa olemaan puolessa ja 1 on jo VR-teknikalle tulossa pitämään tehtävää osuutta luennosta, joka näin 2 päivälle hajautettiin, että ei mene liian intensiiviseksi meidän harkkareille. Jos mä saisin vähän salakuvattua, he eivät oikein tykkää olla kamera-äänessä, mutta vähän jotain mieltä. On kyllä taas niinku priimakeli, näin paljon näkyvyyttä. Onneksi en vielä vaihtanut kesärenkaita. Joo, mutta tosiaan tällä hetkellä menossa katsomaan Guardians of the Galaxy 2 ensi iltaan. Just pääsin toimistot lähtemään ja on kyllä oikein kaunis keli, että huomaa, että on vappu tulossa alle viikon päästä. Tämmöstä tänään. Se oli todella hyvä leffa. Suosittelen. Ei lopussa tehnyt yhtään vaikeeta itkeä. No joo, se oli totta. Oho, meni tunteisiin. Marvel, ei se petä. Se on hyvä. No niin, nyt mä oon menossa uimaan. Nyt me tuli uimasta. Näin on selvitty nyt viikon lopulle asti. Eli perjantai-aamu ja tänään onneksi taas aika ihana semmonen tyhjä päivä, että saa oikeasti koodailla, mutta sen jälkeen on tää nuorten yrittäjien after work tässä Joki-asemalla tänään. Ja no, pakkohan se on sitten siellä pyörähtää, että kerta sekin on avattu, nyt en ollut edes huomannut taas. Ei ole nyt Facebookin algoritmit tajunnut, että minua tämä kiinnostaisi.
Kuulopuheen mukaan vieraileva tähtemme Joonaskin on tulossa paikalle vai? Ja nyt tällä tehdään kahvia. 3, 4, 5. Tumma pahto. Tästä tuli hyvä dilemma meillä jo itse asiassa. Jessellähän se taas olla, kun mainittiin Marion kanssa, että voiko keittää vähän vahvempana kahvia. Ja sitten tuli kommentti, että juotte niin hirveitä myrkkyä aina kaikki muut. Se oli mielestäni just hyvää sitä, mitä se keittiin, mutta se varmaan laittoi vähän ekstra. Niin, ja se tietysti on nyt, kun siitä mentiin Marion kanssa sanomaan jo heti, että hei, nyt pitää olla. Ja siitä se lähtee. Vielä vähän. Ja nyt ihan kiusallaan vielä vähän jää. Ai, että. Niin hyvää kahvia. Tää? Vähän niinku. Jokin ihan semmoiselle saavuttu. Ja myöskin olut. Kiitos. Missä me valitaan paikka? No, perille päästiin, mutta täällä on jo näköjään just silleen mitoitettu paikat, että ei mahdu mukaan. Ja olivat Samperi soikoon pultanneet viimeisen pöydän lattiankin. Myös. Täällä on kyllä niinku... Ei oo ihan hirveästi porukkaa. Siinä on pune. Aurinkokaan ihan hirveästi. Ei aurinkoakaan, mutta se yrittää kyllä kurkkia. Tää on kyllä niinku ihan virallinen ensimmäinen. En oo terassi. En oo käynyt terassi. Itse kyllä, eka terassi. Ja palaverin terassia lasketa, koska se on ympärivuotinen terassi. Noniin, sekin korkattu. Pitäisikö samalla ottaa myös niinku talviturkki heittää? Sama kai. Hypätä tältä veneen laiturilta. Eli aftereilta nyt selvitty. Ja mä tajan nyt tehdä niin, että mä tän viikon lopetan tähän, koska ensi viikonloppu on vappu. Ja mä yleensä hoidan nämä editointihommat sunnuntaina, mutta mä en luota, että mä sunnuntaina haluan istua koneella ja keskittyä johonkin.